A very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille and warmly welcome into our Ask project and for tonight's meditation, which is the Dissipation of Glamour. Sydämellisesti tervetuloa nyt tähän Ask-projektiimme ja mietiskelyymme, joka koskettelee mietiskelyä maailman harhojen hävittämiseksi. This is the technique for a group. Tämä on ryhmää varten olevaa tekniikkaa. Today we will think about and try to work with the very difficult glamour, which is egotism. Tänään työskentelemme erittäin vaikean harhan, egotismin harhan hävittämiseksi. And this today is going to be broadcast. As you know that we have the webinars that Michael is normally directing and leading. Tänään meillä on nettilähetys, ei webinaari, mikä normaalisti on ja liittyy tähän harhatyöskentelyyn ja jonka ylipäätänsä Michael vetää ja jossa on myös keskustelua. In those webinars we are able to discuss, but this broadcast is a system that we can only stream for you this program. Mutta nämä nettilähetykset ovat sellaisia, joissa pystytään ainoastaan lähettämään eikä vastaanottamaan, eli me emme pysty näissä keskustelemaan. Michael is going to be in Finland within 2 weeks, so I think that in 2 weeks we can then continue the webinars. Michael on parin viikon sisällä Suomessa ja ehkä sitten pystymme taas jatkamaan näitä webinaareja. Well, the work of glamour and dissipating glamour is crucial for all of us in humanity at the moment. We see all over how the human glamours are on our faces, all over the hatred, the separatism, egotism is rising, materialistic values are rising. Kaikkialla me näemme näiden harhojen nousevan, joko itsekkyyden, erillisyyden, vihan ja materialismin kautta. Kaikkialla materialistiset tavoitteet ovat etusijalla. Tomorrow we are going to have in our Ask project meditation, which is going to lead us thinking about this situation which is related to the climate change. Huomenna meillä on mietiskelyssä sitten mahdollisuus mietiskellä ja edesauttaa maailman tilannetta, joka koskettelee ilmastonmuutosta. When we think about how the glamours are affecting in our world today is that and how our mind is maybe working with that, how the life is going to be for our children. Ehkä voimme ajatella tänä päivänä, kun mietiskelemme harhoja, millä lailla harhat vaikuttavat erityisesti meidän lapsiemme tulevaisuudessa. There is something which we need to think about that is not any coincidence that all the disciples have been born at this time. Of course, there are disciples who has been born before us and are going to be born after us, but we who have been born into these times, we have to think, why is that? Me kaikki, jotka olemme syntyneet, oppilaat, jotka ovat syntyneet tähän aikaan, ja tietysti oppilaita on syntynyt ennen ja tulee syntymään meidän jälkeemmekin, mutta me, jotka olemme syntyneet tähän aikaan, meidän tulisi miettiä, mikä on se syy. Also, this idea that DK is talking about the era of the forerunners. Ja myös tämä idea, joka koskettaa tätä aikaa, jota sanotaan edelläkävijöiden ajaksi. So why this time is called the era of the forerunners? What does it mean?
Tämä aika, mitä kutsutaan edelläkävijöiden ajaksi, miksi sitä kutsutaan edelläkävijöiden ajaksi ja mitä se tarkoittaa. Something, when we think about forerunner, something is about that forerunner has to prepare something. Edelläkävijän tulee valmistaa jotain. Forerunner is the one who is running before, for whom something is prepared. Edelläkävijä on se, joka valmistelee jotakin, joka tulee tämän valmistamisen jälkeen. Jollekin valmistetaan. So we know that we are forerunners for the Christ. Tiedämme, että me olemme Kristuksen edelläkävijöitä. And of course, when we think about, he says, I am the light of the world. So wherever the light is, there is also the darkness, the darkest. Missä Kristus sanoi, että hän on maailman valo. Eli missä on valoa, siellä myös pimeys on pimeintä. The glamour is something which is from darkness. Harha on jotakin, mikä on pimeydestä. Also it is especially the task of the world group, the group of world servers, to make the ribs into the veils. Myöskin edelläkävijöiden ja varsinkin maailman palvelijoiden ryhmän tehtävänä on tehdä tällaisia rikkoutumisia tähän verhoon, the veil of glamour, tuohon harhan verhoon. This is very important and very powerful meditation that DK has been given. Tämä mietiskely on hyvin voimallinen ja hyvin tärkeä mietiskely, minkä mestari DK on antanut. It can be only done by the group. Ja tämä mietiskely voidaan tehdä vain ryhmän tasolta. When we think about the dissipating world glamour, kun puhumme maailman harhojen hävittämisestä. So we will start this meditation. Aloitamme tämän mietiskelyn. There are in the glamour book there are these stages that we should be naming the names of the members, but we cannot name because we don't exactly know who are involved in this meditation at the moment. Mutta emme voi nimetä nyt ryhmän jäseniä, koska emme itse asiassa tiedä, ketä tällä hetkellä on läsnä. But let us align with the group inwardly. Mutta virittäytykäämme ryhmään sisäisesti. And all of those who are working with the triangle work, also quickly, briefly align with your group. Ja kaikki te, jotka työskentelette myös kolmiotyöskentelyssä, voitte virittäytyä ryhmäänne.
Also you can briefly breathe in white light, purifying all of your 3 bodies. Voit myös hengittää valkoista valoa ja puhdistaa siten 3 alempaa kehoa. And now we will do a protective formula ja nyt teemme suojaavan kaavan. We will have the mantra, and when we do that, we will do the cross of divinity, which is done from forehead to heart, from left eye to right eye, and it is actually written there when do we touch ourselves into these named places. Kun luemme tämän mantran, niin me teemme samalla jumalallisen ristin luetessamme. Ja teemme tuon ristin otsasta sydämeen ja vasemmasta silmästä oikeaan silmään. And we align with the group. You can also align with the cross of divinity. Virittäydymme ryhmään ja voit virittäytyä myös tuohon jumalalliseen ristiin. And understand this is a protective formula. Ja ymmärrämme, että tämä on suojaava kaava. The group members will now say in unison. Ja ryhmän jäsenet sanovat nyt yhteen ääneen. As a soul I work in light, and darkness cannot touch me. I take my stand within the light. I work, and from that point I never move. Sieluna minä työskentelen valossa, eikä pimeys voi minua koskettaa. Otan paikkani valossa. Teen työtä, enkä siitä koskaan pois siirry. Visualize that you have this cross marked on you. Näe, että tuo risti on merkitty sinuun. And now we have the 3 preparatory stages. Ja nyt 3 valmistavaa vaihetta. Focus upon the dual light of matter, which is etheric physical light, and the mind mental light. Keskittäydy nyt kaksinaiseen aineen valoon, mikä on fyysis-eteerisen aineen valo ja mielen mentaalisen aineen valo. And of course we mean here the concrete mental light. Ja tietysti tarkoitamme konkreettisen mielen valoa. Feel the difference between the etheric physical light and mental light, but they belong to the dual light of matter. Under the fire by friction. Huomioi fyysis-eteerisen aineen valon ja mielen, konkreettisen mielen
valon ero, vaikkakin ne ovat molemmat aineen kaksinaista valoa, jotka kuuluvat kitkatuleen alaisuuteen. And now we turn towards the soul. Meditate on your soul contact. Nyt käännymme kohti sielua ja mietiskele sielukontaktiasi. And thus recognize the soul light. Ja täten huomioi sielun valo. Recognize the difference between the dual light and the soul light. Huomioi tuo kaksinaisen valon ja sielun valon ero. And the qualitative difference ja laadullinen ero. Now focus on your mental body, and we fuse these two lights, the two lesser lights with the soul light. Keskittäydy nyt mentaaliseen kehosi ja sulauta nämä kaksi valoa yhteen. Kaksi vähäisempää valoa ja sielun valo. We fuse in our creative imagination the light of the soul, the mind, and the vital light, so that these three becomes one. Ja me yhdistämme luovaa mielikuvitusta käyttäen nämä kolme valoa, sielun valo, mielen ja vitaalinen valo, niin että niistä tulee yksi. And now, let us say together, ja nyt sanokaamme yhdessä. The light is one, and in that light shall we see light. This is the light that turns the darkness into day. Valo on yksi, ja siinä valossa näemme valon. Tämä on se valo, joka muuntaa pimeyden päiväksi.
let us recognize which is said. This is the light that turns the darkness into day. There for us is revealed a great secret. Ja huomioikaamme tämä. Tämä on se valo, joka muuntaa pimeyden päiväksi. Ja tässä on suuri salaisuus kerrottu. And now we will visualize the great searchlight. We will turn this light towards upon the astral plane. Ja nyt käännämme tuon valon kohti astraalitasoa visualisoiden suuren etsivän valon. Now turn this light towards the astral plane. The light that we have been created, and see it very clearly. Näemme tuon suuren valokeilan erittäin selkeästi. Ja se on käännetty kohti astraalitasoa. Really sense the quality of the astral plane. Todellakin tunne tuo astraalitason laatu. And again we say together, radiance are we and power. We stand forever with our hands stretched out, linking the heavens and the earth, the inner world of meaning and the subtle world of glamour. We reach into the light and bring it down to meet the need. We reach into the silent place and bring from thence the gift of understanding. Thus with the light we work and turn the darkness into day. Ja nyt sanomme yhdessä, säteily olemme ja voima. Seisomme ikuisesti ojennetuin käsin, yhdistäen taivaan ja maan, tarkoituksen sisäisen maailman ja harhan hiuksen hienon maailman. Kurkotamme valon ja tuomme sen alas täyttämään tarpeen. Kurkutamme hiljaiseen paikkaan ja tuomme sieltä ymmärryksen lahjan. Näin työskentelemme valon kanssa ja muutamme pimeyden valoksi. Again we realize that our task is to turn the darkness into day. Ja huomioimme meidän tehtävämme on muuttaa pimeys, tuoda pimeys päivän valoon. Focus very clearly what is said. Fokusoi selkeästi mitä juuri sanoimme. What is the group intention? Ja mikä on ryhmän tarkoitus? We realize that in order to do this we need really will. Huomioimme, että kun teemme tätä työtä, me tarvitsemme todella tahtoa.
We need spiritual will, which comes from the soul nature. Tarvitsemme henkistä tahtoa, joka tulee sielun luonnosta. And we will have very soon the invocation of the spiritual will. Ja kohta suoritamme invokaation, joka on henkisen tahdon kutsu. But we can concentrate and see the alignment which will go even until the monad. Me voimme nähdä tuon virittäytymisen, joka kulkee monadisen tasoon asti. You can focus upon the sacrifice petals in the egoic lotus. Voimme keskittäytyä uhrautumisen terälehtiin egoisessa lootuksessa. And again try to sense the qualified quality of the will. Ja pyrimme tunnistamaan tuon tahdon laadun. And then linking to atmic plane, virittäytyen atmiseen tasoon. And again, recognize the quality. Ja taas huomioi tuo laatu. And then, linking to monad itself. Ja virittäytyen monadiin itseensä. Which first expression is the divine will. Jonka ensimmäinen ilmennys on jumalallinen tahto. And see this beam of the will coming down. Ja näet tuon tahdon säde, joka tulee alas. And you and this group standing in that will, nähden itsemme seisovan tuossa tahdossa. And now let us say together, ja sanokaamme taas yhdessä. With power upon its beam, the light is focused on the goal. Säteessä olevalla voimalla valo on kohdistunut maaliinsa. And as it is said, unmovable will, we stand in this unmovable will, having focused upon the astral plane. Ja nyt seisomme tuossa muuttamattomassa tahdossa ja keskittäytyen astraalitasolle. The goal is egotism. Tuo meidän maalimme on egotismi, itsekkyys. This glamour, which is to be dissipated, is egotism. Hävitettävä harha astraalitasolla on egotismi. Sense how the whole group is focused upon astral plane. Tunnistamme, kuinka koko ryhmä on fokusoitunut astraalitasolle. And the searchlight is thrown upon egotism. Ja tuo suuri valokeila on suunnattu egotismiin. And we sense
the quality of that great glamour. Ja tunnistamme tuon suuren harhan, sen laadun. Our minds are steady. The searchlight is upon the glamour of egotism. Seisomme hiljaa, liikahtamatta, ja valo on suunnattu harhaan, egotismin harhaan. We visualize the light penetrating into the glamour. Visualisoimme, kuinka valo kulkee ja läpäisee harhan. And it produces its weakening and dissipation. Ja saaden aikaan harhan heikentymisen ja lopulta häviämisen. It becomes weaker and weaker. Ja se muuntuu koko ajan heikommaksi ja heikommaksi. And now the words of power are uttered. Ja nyt lausumme voiman sanat. The power of our united light prevents the appearance of the glamour of egotism. Yhdistetyn valomme voima estää egotismin harhan ilmentymisen. The power of our united light negates the quality of the glamour from affecting man, humanity. Yhdistyneen valomme voima tekee tyhjäksi harhan laadun ja sen vaikutuksen ihmiskuntaan. The power of our united light destroys the life behind the glamour. Yhdistyneen valomme voima hävittää harhan takana olevan elämän. And now we have 5 minutes of silence. Ja nyt meillä on 5 minuutin hiljaisuus. We intensify the purpose. Me teostamme tarkoitusta.
whilst the work is seen proceeding, sitä mukaan kun työn nähdään etenevän. We may realize
the time of the Gemini, which is very well fitting. These different stages where we are serving. I serve myself, I serve my brother, and I serve the one. Voimme huomioida, kuinka kaksosten energia sopii juuri tähän ja sen eri tasoihin. Palvelen itseäni, palvelen veljäni, palvelen yhtä ainoaa. In this meditation we may realize this, how the group becomes really one in the beam of the will. Voimme huomioida, kuinka ryhmästä tulee todella yksi tuon tahdon valon alla. How we are all contributing, but we really cannot work without the other. And the other is just the self. Me emme todellakaan voi tehdä mitään yksin. Me emme ole yksi, vaan me olemme kaikki. Me olemme ykseys. So now after working as one unit, nyt työskennellen kuten yksi yksikkö, we now again refocus upon the mental plane. Nyt jälleen käännymme kohti mentaalista tasoa. Turning our attention away from the astral plane. Kääntäen huomiomme pois astraalitasolta. We withdraw the searchlight, vedämme tuon valokeilan. And this searchlight within us and in the group, we shut it off. Ja nyt tuo valokeila, joka on itsessämme ja myös ryhmässä, niin me sammutamme sen. And again, let us recognize. Do we recognize any changes? Ja huomioikaamme. Huomioimmeko me mitään muutosta? And now we can sound again. Om, it is in the instructions if we would be doing that in the group, which is in one physical place. We could do that one by one. But now we will sound together. Jos olisimme ryhmässä samassa fyysisessä kohdassa, voisimme yksitellen sanoa, mutta nyt sanomme yhteen ääneen.
Then we can visualize the work being done and all in 3 planes. There has come the sacredness. Ja voimme nähdä, että kaikille 3 tasolle on laskeutunut pyhyys. We can recognize that the full moon is nearing, that we have been already starting this 7 days sacred process. Olemme aloittaneet jo 7 pyhän päivän prosessin kohti täyttä kuuta. Because this full moon in Gemini is considering us and really humanity, maybe the most powerful humanity's festival. It's really good that we are realizing and preparing within us. Tuo koko 7 päivän pyhä prosessi täyteen kuuhun kaksosissa on erittäin tärkeä, joka liittyy koko ihmiskuntaan. Se varmasti on ehkä yksi kaikista voimallisin ihmiskunnan juhla. So let us keep that in mind, and tomorrow we will have a meditation which is upon the climate change. Ja huomenna meillä on mietiskely, jossa mietiskelemme ilmastonmuutosta ja pyrimme auttamaan siinä. We will start at 5 p.m. GMT. Aloitamme kello 20. Then on Sunday there's going to be a broadcast of Pentecost, which is again very important festival of disciples. Ja sitten taas sunnuntaina meillä on helluntai, joka on hyvin tärkeä oppilainen juhla. It is at 5 a.m. I'm sorry for all of those for whom this time is so early, but anyway it's going to be at 5 a.m. GMT. Me aloitamme kello 8 sunnuntai-aamuna. And then also at 5 p.m. GMT we have the money meditation, invoking money for hierarchical purposes. Ja sitten taas sunnuntai-iltana kello 20 on rahamietiskely, jossa kutsumme apua ja rahaa hierarkisiin tarkoituksiin. So this is in these coming few days, and next week is very full of activities. There are preparations for the full moon, and Michael is leading these meditations. Ja sitten taas ensi viikko on hyvin kiireinen, jossa joka päivä on jotakin valmisteluja, ja Michael johtaa meidät sitten tuohon täyteen kuuhun eri päivinä ja sen teemoineen. And also next week we have different themes during these preparation days. Ja kuten sanottu, noilla päivillä on erilaiset teemat. Now we will give our warm-hearted, heartful thank yous for all of you, our gratitude. Kiitämme sydämellisesti teitä kaikkia. And we will meet again tomorrow at 5 p.m. GMT. Ja huomenna taas tapaamme kello 20. Namaste now from Finland. Ja namaste täältä Suomesta.